tiimi. Mitä onneen tarvitaan? Tästä ei oikeastaan mitään puutu. Aivan sama mistä löytyy syy. Siin miksi kaikki virheet. Sami Joensu, tervetuloa. Kiitos kutsusta. Mukava täällä käydä. Sysi musta taivas. Sulta on tulossa levyä nytte. Nytte. Onko päivämääriä tai muuta tarkempaa tiedossa vielä? Ne ei ole vielä syksyllä. Se on hyvä päivämäärä. Mm. Mm. Ja kaikki on omia biisejä. Kaikki on omia, joo. Jos sä viet sen pois, niin mitä mulle jää? Mulla on vain tää yksi ainoa elämä. Tää yksi rakkaus, ja se on tärkeämpää. Mitä onneen tarvitaan? Se on aika... Se ei ole niin yksilitteinen, että se on tota... Ne vaan tulee. Mä seuraan ihmisiä hyvin paljon ja kuuntelen itteeni. Ja... Ne voi tulla vaikka yhdestä sanasta, ne voi tulla yhdestä lauseesta. Mulla on onneksi puhelimiin, mä kirjoitan aina kaikki hyvät jutut. Mm. Eli mulla on semmoinen tarina. Sinulta sain. Mulla on se kaikki, kaikki mitä onneen tarvitaan. Mutta miten käy, kun esi riippu, viimein lasketaan. Joo, kyllä semmoinen 80 keikkaa tällekin vuodelle. Joo. Tulee. Suurin osa vissiin ihan mies ja kitara. No joo, solo duo keikkaa sitten. Nyt on jätetty sitten bändikeikoille varaa tonne. Joo. Syssymmälle. Kyllä. Niin kuin levy tulee jo. Mitä onneen tarvitaan? Mulla on se nyt, mun biisit on, että mä jätän sen varaan niille kuulijoille, että jokainen löytää itsensä sieltä tai on se pikkiriikkisen jotain. Itestään saa kuulijat. Mm. Se on ihan plussa. Mitä mulle jää? Mulla on vain tää yks ainoa elämä. Tää yksi rakkaus. Ja se on tärkeämpää. Mitä onnen tarvitaan? Nä, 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 nä. Mitä onnen tarvitaan? Nä, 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 nä. Mitä onnen tarvitaan? Mitä onneen tarvitaan? Mitä onneen tarvitaan? Kiitos Lappeenranta. Hyvä yleisö tänään. Hyvä se on ollut aina.